Tomi Karhunen, eilen 1-3 voitto Oulusta, niin miltä maistui onnistunut ryöstöretki? No totta kai hyvältä. Se saatiin mitä lähdettiin hakemaan ja pelattiin tiukka matsi, hyvä puolustuspeli ja tommoinen hyvin playoff-hengen mukainen ottelu, että tyytyväinen tuloks. Kotiedun merkitys nyt? No totta kai se on hyvä, että se nyt saatiin, mutta ei se takaa mitään. Että tänään on taas uusi peli ja pitää pystyä parantamaan eilistä. Onko oikeassa, kun eilen katsoin sun tekemistä, niin oli niin rentoa varmaan, eikä jännitys päästänyt yhtä läpi. Nyt kun pelataan Kärppiä vastaan, niin se on jopa helpompi tässä vaiheessa nimenomaan pelata Kärppiä vastaan kuin jotain muuta joukkuetta vastaan, kun sä tiedät metku tentuu destaan, mitä siellä hallissa ja joukkoissa on. No ei se oikeastaan tuo mitään erityistä siihen, että kyllä tässä vaiheessa kautta jo melkein kaikki joukkueet on jo tuttuja, että kyllä Oulussakin joukkue on paljon muuttunut viime kausista ja että ei se oikeastaan mun tekemiseen ole juurikaan vaikuttanut tässä. Ylipäätään nyt sulla on playereissa ollut kova vire päällänsä, niin taitaa olla itseluottamus aika haipissa. No totta kai siitä pyritään jatkaa, missä ollaan menty, että voittoja on tullut ja se on playoffien juttu, että voitoista pelataan ja pyritään pitää hyvä fiilis ja hyvä vire päällä. Tänään toinen osattelu meidän kotona, miltä tuntuu palata kotiyleisö eteen? Hyvältä tuntuu, että mukava päästä taas pelaamaan ja toivottavasti hallissa on hyvä tunnelma ja miksei olisikin, että hieno kiekkoilta tulossa varmasti. Millaista peliä muuten povaat, uskoko, että Kärpät lähtee muuttamaan jotain? No vaikea alkaa ennustaa, että varmaan hyvin samantyyppinen peli tulee kuin eilenkin ja että tiukkaa vääntöä luvassa. Loppuun sitten vielä, tänään tosiaan varmasti paljon väkeä hallissa ja nämä on niitä pelejä, missä kuudetta kenttäpelaajaa tarvitaan, niin loppuun Karhun terveiset paikalle saapuville katsojille. Ei, kaikki vaan paikalle halli ja täysmäkä päälle. Kiitos sen. Kiitos.